näihin sulka. Etkö rakastakin jääkiekkoa? Urheilulajia, jota kaikki sotuikissat pelaavat. Eikö olekin jännää katsoa, kun kissat pelaavat klassista joukkuepeliä? En ole koskaan kuullut jääkiekosta liekkihäntä. En ole nähnytkään sitä. No, näihin sulka. Tässä kirjassa kissat pelaavat jääkiekkoa, koska tarvitsemme syyn sille, että harjohäilen ympäri sauhoilla jäällä. Liekkihäntä? Liekkihäntä? Minä tulen liekkihäntä! Ai niin, olen sokea, enkä osaa uida. Mitä ihmettä sä teet näihin sulka? Pelastan liekkihännän. Et voi tehdä niin. Mitä jos hukut? En välitä siitä innostuksesta, Kallio. Ei ole kyse siitä. Tarkoitin, että mä aion missään nimessä lisätä enempää leijonaroihin lukuja. Ja sillä sipuli. Hetki, missä liekkihäntä? Mitä oikein teit hänelle? Häh? En mitään. En tehnyt hänelle mitään. Mutta hän on poissa. En tehnyt sitä. Näihin sulka. Ole uskottavampi. Pian. Ei oo mun syy.